Mä alustan ihan lyhyesti tätä keskustelua parilla dialla siitä, mitä opistolla, täällä Otavan opistolla tapahtuu. Mä oon siis käynyt täällä opistolla, jutellut tosi monien ihmisten kanssa, käynyt kaikki eri tiimit läpi, kartoittain sitä, että mitä se kestävä kehitys on ollut ja mitä se voisi olla täällä opistolla. Ja oikeastaan monet mun toimista tapahtuu iltasadun jälkeen, joten mä otan tähän nyt mun lempisadun Oi ihana Panama, jonka kuljetaan tässä mukana. Eli kaiken pitää lähteä siitä, että on jotain unelmia ja niistä pitää puhua. Ja mulla tulee mieleen tästä lainauksesta se, kun Kaisa laittoi mulle tiimipalaverin jälkeen pitkän sähköpostin, kun sillä oli lähtenyt ajatukset liikkeelle ja siellä oli ihan mahtavia ideoita ja sitä, mitä kaikkea Kaisa on niin kuin vuosikymmenet tehnyt. Eli pitää olla puhetta ja pitää olla sitä, että saa sanoa ääneen ja pitää olla joku, jolle kertoa niistä asioista, jotta päästään eteenpäin. Toisaalta sadussa, kun pikkutiikeri ja pikkukarhu lähtee etsimään ihanaa unelmiensa maata Panamaa, ne tajut, ne tarvitsevat tienviitan. Eli pitää tietää vähän, että minne päin halutaan, mistä ollaan lähdössä, minne mennään. Eli mikä se nyt esimerkiksi opistolla on se kestävä kehitys, mitä kaikkea se tarkoittaa siinä, kun täällä toimitaan. Pitää olla se tienviitta ja suunta. Ja toisaalta sen takia pitää olla niitä jotain lukuja tai tuntemuksia, mitkä voi muuttua, jotka näyttää sitä suuntaa. Ja esimerkiksi tiimien kanssa keskusteluissa nousi nämä vaikka työajokilometrit, joita voidaan seurata, paperin kulutus, tietokoneen säästävän käytön ohjeet, jotta saisi mahdollisuuden mennä oikeaan suuntaan, hankinnat, kierrätys. Tosi monissa asioissa kaivataan sitä, että olisi joku yhdessä määritelty suunta, minne voidaan mennä. Ja myös se, että nähdään, mistä on tultu. No, tapoja on monia, ja Kaisa tuossa ehti jo tauolla sanoakin mulle sitä, että aika monesti tukeudutaan liikaakin siihen, että onko joku ympäristöohjelma tai sertifikaatti vai ei, vaikka sen käytännön pitäisi olla se, joka merkitsee. Ja nykyään on paljon helpompi kuin ihan vaikka 10 vuotta sitten, niin oli paljon vaikeampi lähteä strukturoimaan sitä, mitä ne kestävän kehityksen eri palaset on. Ja kuitenkin sitä tietä voi etsiä erilaisten tämmöisten apuoppaiden ja diplomien kautta. Mutta Otavan opistolla asiat on niin hyvin niin kuin hanskassa ja kulkenut mukana niin pitkään, että on hirveän hyvä olla mukana sitten tässä Okkasäätiön ja kumppaneiden nyt niin kuin laadintavaiheessa olevissa kriteeristön laadinnassa nimenomaan opistotasolle. Itse olen löytänyt tosi paljon yhteyksiä tuon kirkon ympäristödiplomin kanssa, ehkä sen takia, että olen sen kanssa ollut tekemisissä seurakuntatyössä, ja jotenkin ehkä vähän yllättäenkin siinä on tosi paljon samaa, koska siellä on tätä kasvatusta ja myös osittain pedagogiikkaa mukana. Mut eli se, että on nykyään niin paljon eri struktuureja, missä voi toteuttaa kestävää kehitystä, niin ei missään tapauksessa saisi mennä sen edelleen, että jos ei ole struktuuria, niin se ei haittaa mitään, jos on kuitenkin se kestävä kehitys. Ja siinä sadussa pikkukarhu ja pikkutiikeri tapaavat monenlaisia elukoita, jotka niitä neuvoo. Ja lopulta tulee varis, joka lennähtää puun latvaan ja kertoo, että hän tietää, että Panama on täällä. Näyttää, että se on täällä joka puolella, se teidän unelmiemme maa. Eli on tosi tärkeää, että katsoo kokonaisuutta silleen korkealta, ettei tarvitse takertua mihinkään pieneen epäonnistumiseen, vaan saisi ne onnistumiset näkyväksi ja semmoisen, siis opistollakin semmoisen edistyksellisyyden niin kuin olotilan, että tajutaan se kaikki hyvä, mitä on jo tehty, ettei se jossain ohjelmaprosessissa katoa, että
no, me on paperinkulutukseenkin kiinnitetty hirveästi huomiota, niin ei siinä voi välttämättä tapahtua enää sellaista numeerista edistystä. Eli pitää ottaa huomioon ne asiat, mitkä on jo vahvuuksia, ja tai yleensä siihen monesti sit tarviikin vähän semmoista ulkopuolista katsantokantaa ja semmoista, että pitää katsoa aika korkealta. Ja opistolla näistä nyt tämmöisiä suuria asioita, mitkä vahvuuksiksi luettiin lähes joka tiimissä, niin on tämä sähköinen hakuprosessi, mikä on saatu nyt tänä syksynä. Eli paperin pyörittelyn määrä vähenee tosi paljon. Monikulttuurisuus, joka on ollut sieltä 80-luvulta asti opistolla paljon läsnä, ja joka on sellainen, mikä oikeastaan tiimikeskusteluissa nousi aika vähän esille, mutta mä oon nostanut sen tähän, koska jotenkin oletan, että se nousi sen takia, että se on niin kertakaikkisen arkea ja just sitä pääjuttua opistolla. Ja sitten etätyö, etäopiskelu, se, että ei aina ole pakko liikkua, voi osallistua monella tavalla, olla mukana, vaikka et olisi läsnä tässä fyysisessä tilassa. Ja toisaalta toi ilmiöpohjaisuus, joka tuli tuossa Maunon puheenvuoron varsinkin loppuvaiheissa, mulle paljon myös mieleen semmoinen kokonaisvaltainen tarkastelu, ettei tarkastella ainerajojen mukaan, vaan että on eri ilmiöitä, joista löydetään näkökulmia. Mutta sittenkin, kun Panama löytyy, niin pikkutiikeri sanoo vaan, että ensimmäiseksi minä tarvitsen keinutuolin. Eli on tosi tärkeää saada jostain kiinni. Ja tässä nyt on tämmöinen pieni luettelon omanen semmoisista asioista, mistä ihmiset on ottanut aika paljon kiinni niissä keskusteluissa. Joko sillä lailla, että tämä pitäisi tehdä, tämä on kamalaa, tai tämä on mahtavaa, tämä on jo tehty. Eli on hirveän tärkeää, että löytyy näitä tavallaan pieniä asioita, mutta ne, jotka tarjoaa sen kosketuksen. Sen ehkä sen just sen tunteen, kun löytää sen sienen. Ja monet tällaisista konkreettisista asioista on sitten myös sellaisia, että ne tavallaan saattaa siinä asioiden edetessä kadota. Esimerkiksi kierrätys tiimipalavereissa muovinkeräystä lukuun ottamatta kuitattiin aika pitkälti sillä, että meillä on täällä kaikki, me pystytään kierrättämään jo kaikki. Et se ei ole sellainen asia, mikä enää ahdistaa tai mihin kauheasti kaivattaisiin muutosta, vaan se muuttuu näkymättömäksi ja sitten keskitytään johonkin muuhun, kun joku asia toimii. Sitten jos kuitenkin ajatellaan ohjelmia tai tämmöisiä prosesseja tarpeettomina, niin mä en itse koe, että ne mitenkään voi olla sitä. Vaan että niistä tulee aina esille jotain sellaista, mitä ehkä ilman sitä prosessia ei olisi saatu ääneen tai mitä ei olisi nähty. Ja nyt voitaisiin puhua sitten koontina vähän näistä kaikista aamupäivän esityksistä, ajatuksista. Onko Saana kartalla, että löytyykö netistä avauksia? No, Pauliina nostaa ainakin kättä täällä. Mulla on kohtuu konkreettinen kysymys, tai parikin tuolle Marjalle, että jos se Marja on siellä verkossa. Onko se siellä? Kuulo, on. Eli mä voin sille esittää sitten, että mulla on tänne saliin tai Marjalle myöskin. Tässä on ehkä vähän isompi kysymys. Marjalle ihan tällainen nopeasti, mutta siis puhuit niistä, sulla oli niitä kulutusskenaarioita ja sitten oli niistä mustista joutsenista, eli tällaista. Ja niin mä ajattelin vaan, että oliko teillä siinä työssä itsessäni pohdinnassa sellaisia niin kuin tunnistamattomia asioita? Tunnistitteko te etukäteen sellaisia asioita, jotka voisivat olla tunnistamattomia asioita sitten siinä, niiden, jotka vaikuttaisivat niihin skenaarioiden muotoutumiseen? Ja sitten toinen oli sitten ehkä tällainen välineellinen, eli tavallaan siinä tuli se sun esitykset tosi hyvin niin kuin esiin erilaisia ja niin kuin monia tekijöitä, jotka pitäisi huomioida, jotta voidaan ajatella, että me tehdään niin kuin luotettavaa tulevaisuusajattelua tai tarkastelua tai skenaarioita. Ja
ja niin kuin teidänkin prosessi tässä niin on ollut aika pitkä. Siihen on osallistunut hirveän monet henkilöt, joista on tehty eri näkökulmista ja eri menetelmin ja yhdistetty sitten tavallaan dataa. Niin hirveän monessa tilanteessa kuitenkin, jos ajattelee nyt sellaisen kasvatuksen mallina tai niin kuin koulu, ihan peruskouluympäristössä tai työympäristössä, niin on niin kuin mahdoton päästä sit niin kuin hirveän monimutkaiseen tarkasteluun. Niin onko sinusta niin kuin mahdollista niin kuin käyttää niin kuin tällaista skenaariotyöskentelyä niin kulutuskasvatuksen välinen esimerkiksi niin yksinkertaistaen? Ja jos on, niin mitkä on ne keskeiset elementit, mitkä pitäisi huomioida siinä työskentelyssä? Kysyt mennä. Mulla on loputkin kysymykset tähän samaan. Joo. Onkohan Marjalla vielä ääni? Joo, nyt kuuluuko nyt? Kuuluu, joo. Joo. Ei hyvä. Joo, noin mustat joot sen, että se onkin kiinnostavaa. Me muutamaan skenaarioon lähdettiin rakentamaan näitä silloin vuoden marraskuussa, niin kirjoitettiin sisään esimerkiksi just noissa tuossa empaattisissa yhteisöissä, että systeemi hajoaa täysin ja ennen kaikkea noin finanssi-instituutiot romahtaa ja niiden kautta sitten aletaan rakentaa uutta. Tämän tyyppinen niin kuin epäjatkuvuus oli tässä. Oikeastaan noissa muissa skenaarioissa tällaista vahvaa epäjatkuvuuskohtaa ei tunnistettu tai ei kirjoitettu sisään. Mutta nämä mustat joutsenet on siinä mielessä kiinnostavia, että niitä on siis todella vaikeaa. On todella vaikeaa ennakoida. Niitä on todella vaikeaa tietää etukäteen, että mitä ne on. Että voidaan vaan niin kuin jollain lailla määrittää ja miettiä, että mitä näistä drivereista, mitä meillä nyt tässä on teknologiasta sinne niukkoihin resursseihin, yksilöihin, yhteisöihin ja miettiä, että mitä näistä voi kehkeytyä, mutta ikään kuin ne mustat joutsenet, että ne tulee vielä sitten niin kuin out of the box. Ja sen vuoksi tänä päivänä on niin kuin vaikea tietää, että se voi tietysti tulla se epäjatkuvuus jostain aivan muustakin kuin finanssiinstituutioista tai sitten sieltä, että meillä tulee jonkun resurssin äkillinen loppuminen tai äkillinen hinnannousu, joka sitten aiheuttaa merkittäviä muutoksia muualla yhteiskunnassa. Sitten noista skenaarioista kulutuskasvatuksen välineenä. Mä näkisin, että ensinnäkin tämä, mitä mä kerroin teille, tämä on tietysti tosi monimutkaista asiaa ja skenaarioita on jollain lailla pakko niin kuin kertoa ja esittää, että minkä tyyppisille ajatusrakennelmille ne on niin kuin perustettu. Sen vuoksi sit avasin teille sit teknologia-aspektia, mutta myöskin sitten tätä toista puolta, eli sitä, että minkä tyyppiset suhteet niin kuin ihmisillä on yhteiskunnassa, eli tuo meritokratia tai ihmiskeskeisyys. Mutta että aika pintapuolisesti nyt onnistuin teille kertomaan sit lopulta siitä, että minkälaisia nämä maailmat on. Et jos teitä kiinnostaa, niin käykää tutustumassa tuohon kokonaiseen raporttiin verkossa. Mä voin vaikka laittaa heti tämän jälkeen vielä linkin siihen. Nimittäin siellä kerrotaan paitsi tätä tarinaa, että mitä niin kuin ikään kuin makrotasolla tapahtuu, mikä tyyppisiä muutoksia eri skenaarioissa ja miten se yhteiskunta lähtee muotoutumaan ja muuttumaan. Se, mikä varmasti on kiinnostavaa tuossa niin kuin kasvatuksen näkökulmasta, kulutuskasvatuksen näkökulmasta, on noin erityyppiset lifestyle bitsit, erityyppiset elämäntapatason kokeilut, erityyppiset lupaavat kokeilut, joita on niin kuin näkyvillä, kerroinkin tai kävinkin läpi jo muutamia niitä jo tänä päivänä. Eli se, mikä näiden arvo on että nähdään, että mitä esimerkiksi kollaboratiivisesta kuluttamisesta, minkä tyyppisiä asioita tästä voi lähteä kehittymään. Miksi nämä tämmöiset kaupunkiviljelyn tai yhteiskäyttämisen palvelut on niin kiinnostavia, kun ne kuitenkin tapahtuu ruohonjuuritasolla ja ei tänä päivänä vaikuta vielä sit kuitenkaan niin monen ihmisen elämään. Kiinnostavaa on se, että näissä skenaarioissa nämä lupaavat kokeilut skaalautuukin vahvasti, niistä tuleekin koko yhteiskunnan lävistäviä asioita ja vahvasti ihmisten käyttäytymistä muuttavia asioita. Sitten mä en tiedä, tarkoitiko sä Pauliina sitä, että
että millä tavalla kulutuskasvatuksessa voitaisiin niin kuin hyödyntää skenaariotyökalua sillä tavalla, että lähdettäisiin niin kuin tekemään tämmöistä skenaariota tätä itse ihan alusta saakka. Joo. Kyllä se, mä näen, että tämä on niin kuin aivan hyvin tätä työkalua, skenaariotyötä voi tehdä myöskin kevyemmin. Tämä oli tietysti todella raskas prosessi, mutta se mikä ehkä, miten tätä kevyemmin voitaisiin lähteä hyödyntämään on, että mietitään ihan lähtökohtaisesti, että minkä tyyppisiä asioita tässä niin kuin pyörii, minkä tyyppisistä asioista tässä keskustellaan, minkä tyyppisiä ilmiöitä on ympärillä, joita ei olla ehkä pystytty mäppäämään tai ehkä ei ole käytetty riittävästi aikaa siihen, että mietitään, että onko nämä, millä tavalla nämä on merkittäviä, millä tavalla nämä voisi muuttaa asioita. Ja tältä pohjalta sitten lähtee miettimään sitä, että okei, että jos asetetaan vaikka tavoite vuoteen 2030 tai 2050, niin miettiä, että ihan normatiivisesti, että jos meidän meillä on kestävät elämäntavat silloin, niin mitä meillä, minkälaisia asioita on pitänyt tapahtua tähän päivään mennessä, että tänne on päästy. Ja näiden ilmiöiden pohjaltahan sitä voi sitten hyvin avata. Joo, tuolla Risto kehuu opistoa. Mulla tuli Maunolle kysymys oikeastaan, tai siitä, että olisiko sulla jotain viitekehystä sille, kun tuossakin on tämä just arjen näkökulma, ja puhuit niistä yhteisöistä, että pitäisi olla toiminta yhteisöissä, niin mitkä nämä, näetkö sä esimerkiksi, itse koen vaikka nyt nuorten kyseessä ollessa nuorisovaltuusto on tosi ongelmalliseksi, kun se ei ole valmis yhteisö, vaan se kootaan ulkopuolelta. Mutta mitkä voisivat olla sellaisia toimivia yhteisöjä ja mitkä olisivat sellaisia kurjia esimerkkejä? Joo, itsellä minulla on silleen ympäristöjärjestötausta, että mä olen ollut lasten ja nuorten tämmöisessä luonnonsuojelu- ja ympäristöjärjestö Luontoliitossa mukana, ja siellä on niin kuin ollut aika vahva semmoinen niin kuin nuorten omien tavallaan ympäristötoimintaryhmien toimintakulttuuri. Ja siinä on huomannut se, että jos nuoret saa tavallaan itse olla tekemässä just sellaista ympäristötoimintaa, kun ne haluaa, ja tavallaan kehystämässä sitä ympäristökysymystä haluamallaan tavalla, niin silloin se on aidosti tavallaan omaa juttua, vaikka sitten yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen liittyy tavallaan tuommoisen oman osallistumisen lisäksi myöskin se tavallaan yhteiskunnan osallistamisprosessien hyödyntäminen, niin kuin sanoit, vaikka nuorisovaltuusto. Mutta siinä on just se, että tavallaan se tulee ylhäältä päin. Että toi niin kuin tavallaan kansalaisjärjestöjen tarjoama potentiaali on yksi tosi tärkeä mun mielestä, koska siellä se on niin itseohjautuvaa. Tuli mieleen tästä vielä, että aikuistenkin ihmisten ollessa kyseessä se jotenkin tuntuu monesti, vaikka kestävän kehityksen asiat tuntuu kuluttavilta, mutta se kuluttavuus saadaan pois, jos niistä toteutetaan semmoisessa yhteisössä, joka on jo olemassa. Ei tarvitse mennä sen ulkopuolelle, jotta siis esimerkiksi vaikka ruokapiiritoiminta toimii parhaiten sillä, että ne ihmiset jo tuntee toisensa ja tykkää tavata toisiaan, niin lähtee niin kuin liikkeelle paremmin. Sitten Pauliinalla oli vielä Marjalle. Kaisa, seuraavana Kaisa sitten. Joo, kiitos. Mulla on oikeastaan vähän molemmille, että toi, mitä Marja esitteli, tämä neljä skenaariota, niin on minusta aivan ihana siinä mielessä, että siinä on niinku jotenkin mahdollisuus myöskin niinku katsoa, että mikä se on mikä itseä sytyttää ja kun jotenkin mieli alkaa palaa, niin sydän alkaa tehdä pesää sinne päin, eli rupeaa toimimaan sitä kohti, minkälaista tulevaisuutta jotenkin hahmottaa, että toi on tosi, tosi minusta kiinnostava ja hieno tapa avata noita isoja kysymyksiä. Ja jotenkin mulle tuli mieleen, kun Maunoa kuuntelin, niin sitten todella se, että mitenkä päin jotenkin tämä tulevaisuus ja tämä nykyhetken tilanne, niin sun tässä kuviossa menee, että onko se
onko se niin, että onko se kuinka paljon sä oot kattonut sieltä tulevasta käsin tavallaan sitä, että miten sä oot niin kun mieltänyt tämän kriittisen ympäristökasvatuksen? Mä en ole ihan varma, ymmärsinkö mä kysymyksen oikein, että millä... Joo. No noissa mun pointeissani ei suoraan tavallaan ollut semmoista niinku skenaarioajattelua mukana, mutta että tavallaan ehkä sitä, että niinku semmoisten vaihtoehtoisten todellisuuksien rakentaminen ja niiden luomiseen osallistuminen, niin se on helpompaa, kun tavallaan katsoo ympärille ja katsoo niitä toimintamalleja, mitä jo koko ajan tavallaan orastavasti nousee. Ja ne on niitä, mitkä tavallaan luo sitä tulevaisuutta. Että tähän noihin pointteihin, mitä esitin, niin ei suoraan liittynyt tavallaan se semmoinen skenaarioajattelu. Mutta sinänsä sellaisten niin kuin, tavallaan tuommoisten vaikka yhteiskunnan ympäristösuhteen taustalla vaikuttavien syvärakenteiden pohtimiseen se, että tavallaan semmoisten niin kuin kulttuuristen perususkomusten tutkimiseen ja kyseenalaistamiseen liittyy myös se, että tavallaan miten voisi olla, niin kuin, miten vaihtoehtoisella tavalla voitaisiin nähdä niin kuin nämä asiat sen sijaan, että tavallaan toimitaan niin kuin on ennenkin toimittu. Tämä on Kaisalle ja Kertulle ehkä kysymys, ja lähtien siitä, että Mauno puhui näistä tällaisista yhteiskunnallisista syvärakenteista, ja kasvatus ja koulutus on nyt erityisesti yksi sellainen, ja tavallaan meillä on tämä tietty virallinen koulujärjestelmä, joka ehkä tiettyä kehitysmallia, tai emme tiedä miten hyvin tällaiset vaihtoehtoiset kehitysmallit siellä kasvatuksessa tulee, kun ne itse opettaja. Mutta minulla oli ehkä siis sellainen, jos taas ajattelin, että miten se näkyy siinä Kertun tekemässä kyselyssä, että siinähän ne on kaikki tätä niin kuin opiston arkea, mutta kasvatukseen liittyvät kysymykset tai se koulutustarjonta, mitä meillä täällä on, ei noussut ollenkaan esiin, joka minusta aika yllättävääkin. Ehkä minä otetaan tämä. No siis toi oli tuommoinen riipasu ja heittelyä, että kyllähän ne nousi esiin ja etenkin se ilmiöpohjaisuus, mutta hirveän helposti tuommoisissa, siis ne oli ihan tämmöisiä keskusteluja, aika avoimia sellaisia, siis ei ollut varsinkaan ensimmäisessä tiimipalaverissa, ei ollut mitään hirveän valmiita kysymyksen asetteluja, niin siellä kyllä ne on ne jotenkin, jollain lailla näihin niin kuin fyysisiin rakenteisiin liittyvät jutut, mistä niin kuin helposti lähtee liikkeelle tai siitä omasta liikkumisesta tällaisista. Sitä rajas varmaan myös se, että mä itse olen vähän tämmöinen ympäristöohjelma-ihminen, että se niin kuin pedagogiikka ja semmoinen kasvatus, niin se tuli esille, mutta se oli ehkä tietyllä lailla niin läpileikkaavana ja semmoisena, että se ei nostanut semmoisia hippusia, mitä mä oikeastaan tuossa se litania, niin sehän oli just tarkoitus olla niitä vähän semmoisia hippusia siellä. Ja sitten toisaalta myös se Kaisan kommentit on tuonut aika vahvasti sitä pedagogiikkaa esille. Joo, mä vähän jatkan tuohon, kun kysymys oli molemmille. Tosiaan tässä niin kuin katsottiin nyt, lähdettiin liikkeelle siitä, että miten tiimit on toiminut, ja silloin tietysti toki meillä on ne tiimit, jotka tekee pedagogista työtä, ja siinä yhteydessä me todettiin, että nyt me ollaan tämän vuoden osalta tehty niin, että juuri näissä ilmiöissä niin nyt on otettu selkeästi tämä kestävän kehityksen näkökulma jokaisessa jollakin tavalla esille. Sitä kyllä tehtiin viime vuonnakin, kun Mauno oli onnellisuusilmiötä täällä vetämässä, niin se oli siellä yhtenä semmoisena teemana, mutta että nyt niin kuin tietoisesti ja myöskin silleen, että kun Tiinan OPS-tiimi on tässä opetussuunnitelmatyössä mukana vahvasti ja on niin kuin tekemässä siihen tämän barometrityön kautta nyt sitten vahvoja pohjia, niin siinä on tullut esille se, että se
kestävä elämäntapa ja sivistys on niin kuin yksi niistä isoista kehistä, jotka pitää ottaa niin kuin vielä selkeämmin huomioon. Että se on mukana siellä pedagogiassa ja sille on niin kuin paljonkin erilaisia ilmenemismuotoja kehitelty, mutta tämä on nyt semmoinen, että sitä nyt kertun seuraava vaihe on sitten päästä sisään siihen, että miten OPS-tiimi lähtee tekemään ensi vuoden suunnitelmia ja miten kestävä kehitys on siellä. Tuolla oli Maunolle kysymys, voisiko scrollata screenilläkin vähän ylöspäin, niin Mauno pääsisi katsomaan, miten Mauno näet paikalliseen vaikuttamiseen ja globaalien kohteiden suhteesta. Joo, no toi on tosi hyvä kysymys ja totta kai ne on kytköksissä. Mutta jotenkin sen tavallaan sellaisen niin kuin tietoisuuden laajentaminen, että millä tavalla paikalliset ratkaisut ja toimintatavat niin kuin tukee globaaleja prosesseja, niin mun mielestä sen syventäminen on tosi tärkeää. Että yksi, mistä mä oon ollut tosi inspiroitunut, niin esimerkiksi suomalaisessa ympäristöliikkeessä on se, että tavallaan se on tiettyjen aktiivisten toimijoiden ja tahojen niin kuin toimesta, niin tavallaan siellä käydään paljon lähemmin suoraa dialogia niin kuin etelän, niin sanotun globaali etelän tai kehitysmaiden kansanliikkeiden kanssa tavallaan vuorovaikutuksessa, jolloin on tavallaan niin kuin meillä ihmisillä täällä, niin tavallaan vahvistuu se käsitys ihan niistä niin kuin konkreettisista elämän edellytyksistä, mitä ihmisillä tavallaan toisella puolella maapalloa on, ja sitten tavallaan myöskin ne sellaiset uudenlaiset aloitteet sieltä, esimerkiksi ruoantuotannon demokratisoimiseksi, niin tavallaan ne pääsee läpäisemään jotenkin niin kuin täällä yhteiskunnallista toimintaa. Ja ajatellaan vaikka tämmöistä niin kuin ruokapiiritoimintaa tai vaikka kaupunkiviljelyä tai muita, niin ne on tavallaan ihan samanlaisia aloitteita, samanlaisia arvoja, toteuttavia aloitteita, mutta erilaisissa konteksteissa, mitä vaikka jotkut niin kuin etelän pienviljelijät pyrkii niin kuin oman elämänsä parantamiseksi tekemään. Ja jotenkin siinä sen linkityksen näkeminen niin kuin on vaan tosi tärkeää. Ja se ei ole itsessään tavallaan, samalla kun tehdään paikallisia juttuja, niin kuitenkin tavallaan, että jos ne paikalliset aloitteet voi kuitenkin vahvistaa ihmisessä myös sitä niin kuin globaalia tietoisuutta, niin se on mun mielestä todella olennainen juttu. Tästähän myös Kaisa sanoi siinä päivän aloituspuheenvuorossaan, että kaikilla globaaleilla asioilla on joku ilmenemistapa myös lähellä, että niitä ei voi erottaa ja varmaan ihmisillä menee aina vähän kausittain, että kumpi nyt sitten kiinnostaa, että esimerkiksi jossain vaiheessa olen maantieteilijä, niin usein sinne lähdetään siksi, että kiinnostaa tulivuoret ja sitten kuitenkin se onkin joku hyvin paikallinen juttu, mihin lopulta päädytään. Sitten tosiaan tämä suunta, että vaikutetaanko kouluihin ja opiskelijoihin ja oppilaisiin vai voisiko vain ottaa sen vuorovaikutuksena. Siitä oikeastaan tuo Ihastjärvi on aika hyvä esimerkki sillä, että ne on avannut sen koulun, että sinne saa astella sisään kesken koulupäivän, mikä sitten taas monessa koulussa on kauheata, jos sinne joku ikään kuin ulkopuolinen astelee, mutta että siellä ei niitä ulkopuolisia sitten samalla tavalla ajatella olevan. Olisiko vielä puheenvuoroja? Kaisa, oikeastaan käykö, jos teet semmoiset pienet päätössanat tälle aamupäivälle samalla ennen kuin lähdetään syömään? Joo. Kiitos vaan tosiaan kaikille aktiivisesta osallistumisesta. Jotenkin tämä on kyllä ollut just sitä, mitä toivoin, että tässä on tullut paljon erilaista näkemystä ja mietittävää jatkoa. Ajattelin tuossa just kun Kerttu sanoi ja vielä viittasi tähän Jaanan ja Ihastjärven keissiin, niin sitä, että nyt kun
ollaan täällä vapaan sivistystyön, me ollaan kansanopistossa ja vapaan sivistystyön oppilaitoksessa, joita paljon on, niin kyllähän ne semmoisia matalan kynnyksen paikkoja pitäisi olla, mihinkä olisi helppo tulla milloin vaan ja nimenomaan just tällaisia asioita oppimaan ja osallistumaan ja tekemään yhdessä, että se on sellainen asia, mitä varmaan mekin täällä mietitään enemmän vielä, että mitenkä tätä saattaisi auki kyläläisille enemmän. Ja pienistäkin asioista tuli tosiaan mieleen se onnellisuusilmiö, että kyllähän tänne saatiin senioreja ja lapsia ja nuoria alakoulukin jollain tavalla mukaan silloin, kun Mauno ja Aki silloin keväällä tällaista hommaa teki. Ja se jotenkin rohkaisee aina siihen, että vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia on tosi paljon, jos halutaan. Ja meistä kiinni, että mitä halutaan. Että, ja jotenkin mulla ainakin paljon syntyi semmoinen hyvä mieli siitä, että tuli niin kuin konkretiaa. Ja sitten toisaalta kyllä mä muhittelen noita Marian skenaarioita vielä enemmän, että ne tuli tolleen nyt yhtäkkiä katsottuna aika nopeasti tuohon, että täytyy tutustua vielä tarkemmin, että mitä kaikkea se on. Ja Maunon hyvä. Ja Maunonkin toi gradu on nyt, toivon mukaan pääsee siihen kiinni, kun tuossa on toi linkki. Mutta kiitos paljon.